kun me oltiin täällä, mä näin sen, jolla oli se iso mies, isot haalarit ja kaikki nämä merkit päällä. Vyö, missä oli sampan ja lasi. Ai sä oot siinä. Ja sitten tällä isolla miehellä oli myös pieni nalle. Se oli niin söpö pieni nalle. Ei se sit ollut yhtä söpö kuin se oksensi. Mut silloin mä tajusin, että miksi teillä on nämä kaikki merkit. Koska se sulautuu se yrjö siihen haalariin. Tää tiedätte tämän Paavo Nurmi-Jäynän. Teidän The Pride of Jäynä. The biggest fucking Jäynä of Jäynäs. Ja te jo ette tiedä, se on sillä, että pari teekkaria oli kännissä ihan varmasti. Keksi semmoisen jutun, että otetaan tää Paavo Nurmi-patsas, lähdetään Tukholmaan. Ne sukelsi sen patsaan sinne Vaasan laivan kannelle. Ja sitten kun ne nosti sen laivan sieltä, niin ne ihmetti, että mikä, tietysti ruotsalaiset ihmetti, mikä tää oikein on. Ja minä olen tuonut Paavon takas tänne. Jäynä right back at ya! Siitä saitte! Aplodeja, hienot aplodit, kiitosta. Saat sen, Tuliainen, Ruotsista Tuliainen.